kyselty on, että millainen Kalesi sinun peliduolisi on, niin tällainen. Razer Edition. Kyllä. Sellainen, sieltä vitja paistaa. Vitja paistaa. Sittenhän tässä on nämä kääntyvät, nämä mitkä nämä kyynärnojat tän nämä ja sitten liikkuvat edestakaisin ja selkänojaan saa taitettua alas ylös ja taittapa sivullekin saada. Oikein mukavaa perjantaipäivää kaikille armaille ja rakkaille kanavani katselijoille tasapuolisesti. Siinä on pasta carbonara. Täytyy todeta, että tarvitsee ehkä jotain muutakin syödä. Veikkaan, että tällä ei kyllä masu täyteen tule. Joo. Onhan tuolla jääkaapissa vaikka ja mitä. Mutta oi, kuumaa. Ajattelin tähän videolle vähän maistella tätä pasta carbonaraa. On hyvää makuista. Todella hyvää makuista, mutta tässä saisi olla kyllä vähän enemmänkin. Toki tähän minun ultramodernin ja fansin. Fansin lautasen päälle ei mahdottomasti mahdukaan, mutta jos vaikka tuplat olisi, niin kyllähän se auttaisi asiaa. Mutta hyvää on, todella hyvää. Pasta carbonara. Tulkapa illalla 21.30 linjoille. Pidetään hauska perjantai-ilta. Hyvää jutustelua. Läbändeerusta. No minun läbändeerukset on kyllä todella surkeita, mutta anyway. Ehkä VR:ääkin ja muutama kymppi sitten pissirakoonkin todennäköisesti. 21.30. Olkaapa paikallaan.